Lapsi 1 luokassa meillä tanssii tässä finaalissa 4 paria ja parit ovat pari numero 43, Mikael Kuisma, Lilli Laitila, Hämeenlinnan Bouncy. Ja valtavien aplodien saattelemana tulee lattialle myös pari numero 45, Altti Saurio, Helmi Kakko, Hämeenlinnan Bouncy. Kolmantena parina estraadille astuu pari numero 46, Niko Lukkala, Ella Neuvonen, Hämeenlinnan Bouncy. Ja Hämeenlinnan Bouncing kvartetin täydentää pari numero 48, Aaron Koivunen, Iida-Lovisa Koivunen, Hämeenlinnan Bouncy. Ja pyydetään taas tässä alussa poikia, viejiä kääntymään selin tuonne tuomareita kohti, tai itse asiassa ei selin, vaan kääntykää siten, että teillä se lahje, missä on numero, niin näkyy tuonne tuomareille, niin tuomarit saavat vähän selkoa, että mikä numero on kenelläkin parilla. Nyt taitaa olla. Ei muuta kuin laitetaan musiikkia soimaan. Well, I went to a dance the other night. Everybody went stag. I said over and over and over again, this dance is gonna be a drag. I said over and over and over again, this dance is gonna be a drag. I said over and over and over again, this dance is gonna be a drag. But all at once it happened, well, the prettiest in this world. Please, won't you come over and talk to me and be my girl? I said, won't you come over and talk to me and be my girl? Please, won't you come over and talk to me and be my girl? She said that she was sorry that I was a little bit late. She would wait and wait and wait and wait for her steady date. She would wait and wait and wait and wait for her steady date. She would wait and wait and wait and wait for her steady date. Valtaisat aplodit, hyvä yleisö!